Tässä on tämmönen pieni ruosteprosessointi menossa täällä. Näkyy kuplia nouseva edelleen. Tuossa ämpärissä on 15 litraa vettä. Vettä ja 1,5 kilo sitruunahappoa, eli noin 10% seos. Siellä on tämän tapainen ketju rikkoomassa. Tämä on 4-metrinen ketju. Mutta toi mikä tuolla on, se on 10 metriä pitkä. Joskus unohtunut vähän tuonne maastoon. Oli jo hyvinkin hautautunut, kun 15 vuotta heinikossa maannut siellä. Ei paljon näkynyt enää. Ja paikotellen näitä lenkit oli niin ruostunut jumiin, että piti vähän vasaraa koputella se taipus. Että se oli niin kuin todellakin umpiruosteessa. Tuommoinen koukku ja kurkataan sitä viikon verran tässä nyt ollut ja vielä tämä käy tämä prosessi. Tämä rupeaa aika puhtaan näköistä. Kyllä on ruosteet lähtenyt. Mut saa se siellä nyt sit vielä olla kerran siellä kuplaa sieltä vielä tulleen. Niin olkoon siellä nyt vielä sit vaan niin kauan kun prosessi toimii. Kyllä sitä kiiltävän näköinen kettinki tulee.